vanha mies kerran sanoi, että hänen isoisänsä hauta on tossa ja sitten mä vaan sanoin, että joo, että hienolla paikalla, niin sitten hän sanoi, että tiedättekö millä lailla hänen isoisänsä sai sen paikan, niin hän sanoi, että siihen maailman aikaan vielä, kun ei ollut televisioita eikä paljon radioitakaan, niin tuli semmoisia sosiaalisia pieniä ryhmittymiä, että esimerkiksi tietyn kulman äijät kokoontui. Ja sanoi, että täällä oli niin kuin muutamia sellaisia tuosta Lapinlahden kadulta ja Mekelinin kadulta ja tosta, niin sitten hän oli vaan kerran isoisä niin kuin sanonut, että voi kun saisi tänne tulla joskus haudatuksi, että oliko hän sitten ollut jo vähän sairas, että tiesi, että aika rupeaa päättyä, niin sitten haudankaivajalle sanoi, että mistä sä haluat hautapaikan, niin sanoi, että tosta noin, niin haudankaivajalle sanoi, että selvä, hän panee sen merkille ja sitten kun isoisästä aika jätti, niin haudankaivaja tiesi, että tohon se tulee.